tulleille Sheffille ja Edwardille. Hevoset on tarjonnut. Jaa, onhan täällä vielä kolmaskin. Mutta kaukaa tuleville Edwardille ja Sheffille on hevoset tarjonnut rohantallit. Ja myöskin Janilla on tässä lajissa rohantallien hevonen, friisiläinen Alekto. Ja turnajaiskilpailuissa on muutamia semmosia hauskoja kansainvälisiä tapoja. Yksi on huudella Break the Lances! Kilpailijat tekee muutaman tämmöisen lähestymisen ilman peitsiä. Varmistavat, että muistavat oikean tien, kumpi on toisella ja kumpi toisella puolella. Tässähän on kysymys kaksin taistelusta. Että jos lähtee ihan itsekseen tuolta päästä ja kukaan ei tule vastaan, niin se ei ole enää peitsikilpailu kahden ratsastajan välillä, vaan niin kuin tässä tapauksessa, niin se on ihan itsekseen menoa. Eli laji on myös siitä tarkka, että pitää arvioida vastaan tulevan ratsastajan nopeus. Tarkoitus oli se, että tämä pari kohtaisi tässä keskiosassa tätä kujaa. Ja kun siellä on vähän jännitystä ja hengitys kiihtyy ja kuumuus lisääntyy, niin yksi vaikeimmista tehtävistä tässä lajissa on tosiaankin ajoittaminen. Osuminen menee sitten jo yleensä aika itsestään, jos kaikki muut asiat on kohdallaan, niin se on se viimeinen juttu. Jos saattaa olla hyvin peitsen, eli meidän korvaamattomat ihmiset tuolla päässä tuomareiden lisäksi on peitsen antajat. He on hyvin suuri vaikuttaja tähän suoritukseen. Yeah, somebody against Henry for measuring, please. Oh, he went already. Eli tämä on measuring task, tämä tehtävä ilman peistä. So are you ready? All the knights, are you ready? Everybody is ready. First pair, Jean against Henry. Jean to the blue end, Henry to the red end. Onko yleisö valmis? Eli peitsissä homma menee niin, että taputus alkaa siitä, kun ritari eli kilpailija ottaa peistä käteen ja aletaan taputtamaan hidasta tahtia, joka kiihtyy näiden kahden lähestyessä toisiaan. Whenever you're ready. Alku aina vähän on hankalampaa, mutta nyt se alkaa! Au, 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 au. And we rerun this last. Ja niin kuin huomaatte, John, you can stay on that end. Henry will stay on that end and we will have a rerun. Kun on kokemusta, stay on that end, Henry. Be there, be there, be there, be there. We will rerun this. Chef ei halua tässä tilanteessa as you please olla liian nopea, hän antoi hevoselle tilaisuuden. Ei kun vasaraa paikalleen.
Lähes kaikki osat on tehty irtoa. The next pair will be Klaus against Jani. Klaus, where are you? Where is Klaus? Here. Klaus will stay on that end, and Jani will start on red end. Eli Jani Kuusela, punainen pääty. Lähes Odalberg, sininen pääty. It will be rerun, no, no hitsi. Jani, go back again. Ja kerrankin me suomalaiset ollaan vähän nopsempia. Klaasilla on nelivuotias hevonen, joka on tässä vähän kokemattomampi. And the last man, Sean, I guess, that was 0-0. Edellisen peitsen pisteet. Kerrotaas vielä. 0-0, 0-0 edelliselle parille. Jani, to the list. Uudestaan, Jani. Muista päästää kokemattomampi hevonen ensin tulemaan. As you please. Okei, vähän lisää jännitystä peliin. Klaus! Klaus! You can start! Klaus! Oh. Vasaraa taas tarvitaan. Toistaiseksi ei ole kauheasti muuta kuin aikaa, mutta kyllä se siitä. Nolla nolla tämäkin erä. The next pass, Eduardo against Pandus. Eduardo is that end, so Eduardo will start on blue end and Magnus will start on red end. Eduardo Ribadeiro, Brasil, sininen pääty. As you please. Magnus Andersen. Alexis, punainen pääty. Ruotsi, Portugali, wherever you go! Ja kohta kuullaan tämän parin pisteet. Muistatte, että muukin kuin osuma ratkaisee. And this lance goes to Eduardo, 2-0. Eduardo Ribadeiro, 2 points! Sorry, 3-0. 3 points! Woohoo, Eduardo! Next pair, Henry against Jani. Okay, Suomen pojat vastakkain. Henry will be on the red end and Jani will be on the blue end. As you please. Janille sininen pääty ja Henrylle punainen pääty. Tätähän teitä pojat olette harjoitellut monta kertaa. Antaa palaa! Tästäkin voi saada pisteitä, katsotaan mitä tuomarit tuumaa ilman asumaa, mutta siisti suoritus muuten. Ja mukavasti vaikka siellä on tuolla toisessa päässäkin varjoa. Viekää sinne joku
hevonen lisäksi Klaes on siellä nyt ihan itsekseen. Ja nyt kävi niin, että mä puhun suomea välillä, eli silloin kun vastustajan hevonen väistää tuossa radalla, eli nyt tämä Henri hevonen väistää, jolloin tuolla toisella kaverilla ei ole mahdollista osua siihen kilpeen. Silloin vastustaja saa aina 3 pistettä, vaikka hän ei osukaan, koska se hevonen, vastustajan hevonen on väistänyt, jolloin se osuma on mahdoton tälle vastaantulijalle. Silloin meillä on semmoinen järjestelmä, että silloin tämä, vaikka se peitsi ei osukaan, niin aina hän saa 3 pistettä. Eli Jani 3, Henri 0. Jani Kuusela, 3 pistettä. Eli pitäkää pojat pohje kiinni. Next pair, Jean against Magnus. Where is Jean? There, Magnus. Both are there. Jean, can you go to the red end, please? Okay. So Magnus on the blue, Jeff on the red. Magnus lähtee sinisestä päädystä ja Jeff punaisesta päädystä. As you please. And ready to go! Osuma molemmille. Katsotaan, mitä tuomari sanoo. And this pair goes to John, 3-2. Good job. This pair is Klaus against Henry. Okay. Henry is where is Henry? Klaus is on a red end and Henry to the blue end. As you please. Kokeneet miehet, mutta hieman kokemattomat hevoset tähän lajiin, jotta saadaan uusia mukaan, niin heille lähdetään kannustustaputukseen! Ei ainakaan osumaa, mutta rauhalliset kohtaamiset, ja ne on ihan hyviä nekin alkuunsa. Ja mitäs tuomarit oli tästä mieltä? Sanotaan siellä teisen antajille, että ruotsalaiset ottaa siitä vahvan edestä, kuka muu on. And that pair is 0-0. Next pair, Jean against Jani. So Jean will be on the blue end and Jani will go to the red end, please. Nollat edellisille parille ja Jean-Paul Trappeur lähtee Pikkolon kanssa täältä sinisestä päädystä ja Jani Kuusela Aletton kanssa punaisesta päädystä. Okei! Kannustetaan vähän kavereita lähteä. As you please. And go! Ainakin palapeista lähti Jeffiltä. Henkilö, joka rakastaa suuresti kannustusta, kuten ihan varmasti jokainen heistä
Kypärään kuuluu aika huonosti, että pitäkää kunnon mestalla! And this play goes to John, 2-0. Okei, get 2 points! Next player, Eduardo against Henry. Jani, 0. So Eduardo will be on blue end on Henry. Where is Henry? There. On the red end, as you please. Eli Eduardo Ribadeiro, Brasil, sininen päätyy, Henry Eklöf, Abigail, punainen päätyy, whenever you're ready, to go! Wow! Yeah. Jotain puuttuu. Uusi peiksen kärki, tää on vähän rikki. And this last will be rerun. Uusi taapa tämä lähtö. Brasil oli sitä mieltä, että tämä on jonkunlainen tänne yrrän pyörityspeli. Okei, okay, odottele Henri vähän, niin päästään lähtö. Okei, okay, come on! Ei osumaa, mutta kohtaaminen keskiosassa rataa. Hyvä paja. Oho. Tarvittaisi hevosia myös sinne toiseen päätyyn. Kiitoksia. Vähän lisää. Please, more horses to the red end. Ihan kaikkien ei tarvitse kumminkaan mennä. And this last goes to Eduardo, 2-0. The opponent's horse was wearing away again. Eli vastustajan hevonen väisti taas, jolloin 3 pistettä on maksimi, mutta sitten tuli vielä -1 piste siitä, että hänellä oli peitsen hallinta pikkasen vielä hakusessa. Next pair, Jani against Magnus. And Magnus is, where is Magnus? Magnus is on the red end, and Jani is on the blue end. As you please. Jani Kuusela, Aleksa, sininen pääty. Magnus Andersen, punainen pääty. Mikä meininki? Antaa. Peitsi on. Peitsi on. Okei, come on Jani, come on! Ei! Anna se pitää se kepukka, se on lähdössä jo sieltä. On se, kun ottaa kepakon käteen. Anna mennä nyt vaan! Pois alta! Come on! Niin kuin huomaatte, niin tässä asiassa pitää seurata, mitä tapahtuu toisessa päässä. Ja kun sulla on tuttu vastaantulija, niin se on vähän helpompaa. Mutta nyt meillä on 2 aivan uutta kilpailijaa, joiden reaktioista välttämättä ei ole niin helppo lukea, että milloin he on valmiita. And that pair is again 0-0. Next pair, Klaas against Eduardo. So Eduardo will be on the blue end and Klaas will be on the red end. Klaas, come here to the red end. Yeah, come on, Klaas. Ei kun se onkin Magnus tuolla. Niin kuin huomaatte, niin eihän minäkään niitä erota. Eli tässä menee Klaas, Oldenberg, Ruotsi, peintihevosellaan. Ja Eduardo Ribadeiro, Brasil. As you please. Brasil on kokenut, mutta hyvin kuuma. Klaasilla on allaan hieman kokemattomampi hevonen tässä lajissa.
Wait, Eduardo. Go through once. Eduardo can wait, but okay. Brazil not. Go through once with Brazil. Reset. Laitilla on hieman lähtövaikeuksia, joten odotellaan. Okei, Glass muuttaa pelistä tässä kohtaa tältä päivältä. Ja ottaa pisteessä sitä, että kaikki, jotka olisivat menneet Hanna vastaan vielä, niin saavat 2 pistettä lopullisissa tuloksissa. Next player, Henry Magnus. So, Henry to the blue end, Magnus on the red end. Okei, ja saadaanko tänne päähän lisää hevosia? More horses to the blue end, please. Voisiko se Magnus tulla seisottelemaan tänne toiseen päähän? Magnus, lute. Okei. Magnus. Andersen! As you please. Henry Eklund! Ei mitään muuta, puhkotaan ilmaa tällä hetkellä ja totutellaan paikkoihin ja tovereihin. Aplodeja voi silti hiukan antaa, niin aina se tekee hyvää. Vaikuttaa seuraavaan suoritukseen. Nämä muut kilpailijathan saa tehdä nyt sitten töitä tämän yhden pois jääneen edestä. Eli tämä peitsi menee... Goes to Magnus, 0-2. Again, there was no hit, but the other horse was wearing away from the list, so... Points for that. Next pair, Jean against Eduardo. So, Jean on a blue end. Eduardo on a red end. Okei, 2 kokenutta kilpailijaa. Jean-François Trabeau, Piccolo. And Eduardo Ribadeiro, Brazil. Eduardo vetää vielä hansikasta käteen ja... Okei, voidaan alkaa kannustamaan tätä paria. Go! Go, go, go! No niin! Nähtiinhän me muutakin kuin reikiä ilmassa ja 0 pisteitä. Mitä ei oikein kuulunut? Next pair will be Klaus against Magnus, because Klaus is not here, or is here, but he's for quit, so Klaus is not here. So it's against Edward against Gianni. So, Gianni is on the blue end and Edward will start on the red end. Okay! Eduardo Ribadeiro, Brasil, punainen päätyy ja Jani Kuusela, Alekto, sininen päätyy. Kannattaa olla valmiina, Jani, toi on aika nopea. Okei, oota vähän, ei kuitenkaan niin nopea. Taas me Suomessa ollaan vielä nopeampia. Yeah, to the other, please. We have a rerun. Tämä seisi uusitaan, koska tämä oli siis
kaksi taistelua eikä yksi taistelu. Okay, once again, guys. Jani Kuusela, Eduardo Ribadeiro. Edvaldolla peitsi kädessä. Ja Jani selvästikin taktikoi olemallaan laskematta peistä alas, koska Brasil olikin yllättäen muuttunut jänikseksi. Sieltä tuli pomppia vastaan. Silloin on hiukan hankala osua. Tuo on Edvaldon kiipeä. Ja että siellä taas on liikaa peitsiä. No tuota tänne päin. Siinä on ihan helppo konsti. Kipipetäs tänne niiden ylimääräisten kanssa. And this battle will be class against John, but the most is John against Stu. So now we have a second round. First pair will be John against Henry. Henry is going to be on the red end, John is going to be on the blue end. As you please. And we got Henry Eckler, Shango, Trambo, Piccolo, lähtee täältä sinisestä päädystä. Okei, okay, now you're ready! And that last goes to John against Zero. Next pair would have been Klaas against Johnny, but that's going to be 0-2. Next pair, Eduardo against Magnus. So, Magnus is here. Eduardo is there. So, Magnus, can you go to the other end, please? Magnus to the red end, Eduardo will start on the blue end. Okay, Magnus, Andersen. Ladies, and you, please. Unaisesta päädystä. Ja Eduardo Ribadeiro. Yeah. Against the Mandos. Portugal Rossi. And aletaan taputtaa kannustusta. Joo. Tämä onkin jännä. Sama rata. Okay. We will be with one. Aikoinaan tässä lajissa ei siis ollut tuota keskiaitaa, mutta ei ollut silloin myöskään noita apuaitoja, jotka olisi mitenkään erottanut, että jos tuleekin hyvin lähellä, niin sitten ei kuitenkaan ihan näin lähellä kuin tämä rata sen linjan muodostaa. Joten uusi taapas tämä peli. As you please. Okei, lähdetään kannustamaan, jospa se sitten toisen kerran onnistuisi. Jee!
No niin, noin se oli pikkasen helpompaa. Mä hoppaan jään tää. Hän hoppaa seis tää mitten. Jag vet inte om det är jag som gör något eller om det är... Jag vet inte om det är du som gör något, för att det finns ingenting på barnen eller någonting. Nej, precis innan vi möts, då hoppar han till. And that last goes to Edvard, 2-0. Next pair will be Henrik against Jani. Eli se äsken oli kaksi. Henry will be on the blue end and Jani will be on the red end. Jani Kuusela! Punaisesta päädystä Anaston kanssa ja Henri, eikö niin ollut? Joo. Henri ja Abigail sinisestä päädystä. Pisteet, jos saadaan hieman selkeämmin ja kovemmin, niin kuullaan tällekin puolelle. Kannustamme! Jälleen lähtöön näitä tyyppejä! Mitä tästä tulkari sanoikaan? Joku ehkä tietääkin, kun näkee liput ja muistaa, miten niitä käytettiin. Ja tämä peitsi menee... Kyllä, tämä peitsi menee Janille 2-0, vaikka ei osumista tullut, koska edelleen vastustajan hevonen väistää. 0-2 to Jani. Because the other horse was wearing away. Next pair will be Jan against Magnus. Jan will be on blue end, red end, please. And Magnus will start on blue end. As you please. Okay, Magnus Andersen, Alexis, täältä sinisestä päädystä ja ja jälleen kannustetaan tämän lähtöön! Muistakaa, että se vauhti kiihtyy, vaikka sitten kun hevosetkin. Tadaa! No niin, ja kannustus auttaa aivan valtavasti, joten pitäkää mielessä, että kypärään kuuluu vaan olla meillä taputuksissa, joten... Hevosten nopeutta kysytään. On vissiin laskettu, että 80 kilometriä tunnissa saattaa se hevosen vauhti olla. Jos oikein nopeita hevosia, niin on noin 80 kilometriä tunnissa. Eli samaan pääseesi ajaa autolla talonmuuttajana pitää seinästä paikallista samalla ajan. Joo, hän käy kokeen. Kyllä, eikä näitä tehdä kokeen. Tämä ei kannattaa varusteet valita huonona. Senpä takia ne haastaa. Ja siellä on pieniä ongelmia kyllän kanssa. Mutta me jatkamme silti, eli seuraava pari. Olisi ollut Klaas ja Henri, ja se tosiaan kun Klaas ei ole mukana, niin se on 0-2 Petri. Ja seuraava pari on Jan against Jani, and that will be shown that Jan is on red end or blue end, and Jani will go to the red end. Jani will go to the red end, and Jani will stay on the blue. That will be fine. Please tell me one extra horse to that end. One extra horse to that end. The blue end. One horse to the blue end, please. My horse is here! Henry, you go to the blue end. Not everybody needs to go. Niin kuin huomaatte, niin ei ne oikein näe tuolta kypärästä mitään. Komennusääntäkin pitää joka nostaa.
sinisellä väärällä puolella kannattaa panna kilven sisäpuolella. As you please. And this last goes to John, 3-0. Next player will be Eduardo against Henry. So Henry will be starting on blue end and Eduardo on the red end. As you please. Okay, Eduardo Ribadeiro ja Brasil punaiseen päätyyn ja Henry Eklund up against the attacker. And that was close to Eduardo, 2-0. Next player will be Yanni against Mandus. Yanni will be on where is Yanni? There. Yanni will be on red end and Mandus will be on the blue end. As you please. Enrique Henriquez and Eduardo, 2 points. And Henry, 0. Ja seuraavana, Magnus Andersen sininen päätös. Jaa, Jari Kuusela. Magnus is ready. Punainen okay, päin. We will have a run. Joo, pikku muistutuksena kaksintaistelu on tämä laji. We will mutta run. Ehkä tässä nyt näyttää sitä nopeutta. Taitaa mennä uusiksi tämä päivä. Niin, kun etikäteen jo kerroinkin, niin yksi tämän lajin vaikeimmista tehtävistä on ajoittaminen. Vaikka se niin helpot näyttää ja ajatellaan, että kaikista tärkeä asia on osuma, mutta silloin kun muut palaset on kohdillaan, niin osuma on ihan, se tulee tosi helposti. As you please. Okei! Okay. Getting ready. Getting ready. All guns ready. Ja aina hiukan kun joku huomittaa pelistä, niin menee vähän. And that was when Magnus 0-2. Magnus 2 pistettä ja Jani 0 pistettä. And then again, it would be class against Eduardo, but that goes to Eduardo 2-0. And the next player will be Henry against Magnus. So Magnus is there now. So Henry, would you please go to the blue end? Eli aina kun joku luovuttaa pelistä, niin se hiukan sekoittaa näitä tuomareita. Heidän pitää hetken miettiä, että miten ne parit menee.
joten siitä johtuen aina hiukan semmoista mietintä aikaa otetaan tuohon väliin. Ja sitten nämä toiset kaverit saa tietenkin urakoida sen yhden luovuttaneen puolesta, joten kannustakaa heitä siihen tehtävään. As you please. Henri Ekla ja Bobby Gay, niiden päätyy Magnus Andersen, Aleksei Kulina päätyy! Taas tuli vasarointihommia. Peitsi ei. Niinkään, mutta aidan korjalla. Korjaa sinä sieltä päästä, mulla on täällä vasakka. Näkyy se reikä siinä maassa. And that last goes to one, two against zero. Maanukselle 2 pistettä ja Henrille 0 pistettä. And this turn will be John against Eduardo. So John against Eduardo. Kumpi meni kumpaa päin? Eduardo, you on the blue end, John on the red end. Kovaa ja hitaasti. Okei. Punainen päätyy. Ja Eduardo Tipadeiro on sininen päätys. Wherever you're ready, and go! Traira! Brasille on antakona vielä meidän ylimääräisen kierroksen, mutta ne pääsee! Kun mennään vastakkain, niin tuo osuma kohta, niin osutaan tuohon kilpeen, niin se on semmoinen vähän kananmunaa suurempi, kun se pitää osua se seitsi, jotta se on oikein. Ja nyt kun meillä on tuo hevonen tuossa, hevosen pää on tuossa edessä, niin jos se hevosen pää on sillä lailla, että ei voi osua siihen kilpeen, turvallisuus syystä, että hevosin ei osuta, niin silloin siitä tuomitaan aina nolla, vaikka hän olisi osunutkin. Ja jos se toistuu tarpeeksi pitkään se hevosesta kilven edessä, niin silloin tämä kilpailija pidetään ulos kilpailussa. Elikkä, Eduardo, try to take your horse head away from the shield. Okei? Okay? Eli hevosen pää oli kilven edessä, jolloin 0 pistettä. Next pair would be Klaas against Magnus, that goes, but next pair will be Eduardo against Jani. And Jani is where? Jani will start on blue end and Eduardo on the red end. Hold on a bit. Ja tässä on tämän kilpailun viimeinen pari, joten näyttäkää kuinka teistä ääntä lähtee. Kannustetaan kilpailijoita. Ja etäkö tämä teille lähettää valmis korjata hänen varusteita? Kannustaa saa, mutta odotellaan vähän tuota hidasta portugalilaista vastaan meidän vähän nopeakaan suomalaista. Brasilia on vähän näyttämässä muita juttuja. Chef, may you go with Eduardo to the other end to help him. Let's see how it goes.
Ja näin väitetään, että suomalaiset on hitaita, mutta joskus noin portugalilaiset jäävät tanssimaan väärää paikkaa, niin sitten voi vähän hidastaa homma. Okei, Jani. Ready? Come on, tule. Tule. Okei, tämä oli tämän päivän ensimmäinen osakilpailu. Huomenna jatketaan tällä samalla myöhemmin iltapäivällä. Sitä ennen on muita lajeja, on myös maastataistelua tuolla. Ja tämän jälkeen heti itse asiassa jatkuukin. Tuolla kehässä jatkuu buhurt maataistelu. Mutta nyt kiitetään kavereita ja today's joust is over, please. Guys, greet the audience and you did well. Turun turnajaisten ensimmäinen osakilpailu lajissa peitsi, jousting. Kilpailijat vielä kiertää hiukan ja osoitetaan heille suurta kannustusta jaksamisesta myös muidenkin luovuttaneen puolesta. Oi! Tuo Jani toistikin harjaan tai muuten, että tää menee perässä vaan. Peitsen kärkiä voitte sitten saada täältä matkamuistoksi. Meidän tuomari väki sieltä niitä jakelee teille. Eli historiallisen ratsastuksen seura kiittää tämän päivän kilpailujen kannustajia. Buhurt-taistelu alkaa täällä toisessa päässä kenttää. Ilman hevosia. Ja huomenna jatketaan ja silloin buhurtit aloittaa tämän lauantai-päivän kello 10.30.